reikä. Lämpimästi tervetuloa uuden videon pariin. Santala johtaa ja mä oon pahasti köysissä. Mut vielä tässä on reikiä jäljellä. Nyt mennään. Come on! Kutosväylä, 340 metriä. Pitkä par nelonen. Yksi bunkkeri. Mettää molemmin puolin väylä. Kauhees jiirissä on Santala. No joo. Vähän osuu tällä kertaa. Raivi, Arsi Harju ohjeella. Latausta tähän työntöön ja anna mennä. Suomi on kerran saanut kuulantyönnössä olympiakultaa, mutta siitä on 80 vuotta. Silloin nimi oli Ville Pörhölä ja nyt lähtee ja menee taas sinne aivan samaan kohtaan. 105 metriä. 52 vetki. Se oli neljäs lyönti. Santala ykkösavaus jäi tonne metsään. Se lahjoitettiin golfjumalille. 113 myötätuuli. Mä lyön sinne 52 asteisen vetkin. Se osaat. Come on! Ensimmäinen reikä voittaa. Se edellytti sitä, että Santala löi mettä. 7. 315 metriä pitkä par nelonen. Hyvä on. Vähän korkeeta, ehkä korkeeta feidiä sanotaan näin. Jäänyt siitä päälle nyt ja sitä mä olisin miettinyt tuolla rangella, niin tuntuu ihan osuva. Ja tässä nyt lähti kyllä vähän korkea kans tuolle spuunille, se nyt ei ehkä ollut se tarkoitus, mutta niin kuin korkea ja tempo, pitää, rytmi pitää olla hyvä, niin hyvä tulee. Tiedätkö mitä mä oon miettinyt rangella? No. Miten mä s***. 104-1 mentävä. Kyllä olisi nyt vetää toi drive siis Sepo-ohjeella eikä ruveta mitään säästelemään. Kyllä tästä taas maksetaan. Hirvees paikas. Rautakuton. Mereitä. Mikä mies! Hyvä. Minkälaisen lyönnin sä aiot sinne vetää? Lipulle suoraan. Ei kai tässä nyt sen kummempi. No se on hyvä pelistrategia. Sinne sen ihmeempää tarvitse. Ei siinä kummempi. Anna mennä. Onko sun käsi jotenkin kipeä vai mitä sä viittelet? On. On se kipeä. Loistava chippi. Se on saatu. Kiitos. Se on siellä. Mä puttasin, mä olin siellä hiisigolfissa. Putta talmas. Hangos. Ekes. Porvoos niinku ihan. Ja nyt. 8 väylä, 135 metriä, par kolmonen.
Santalalla on toi, että se toi jäljellä, että se tasaa tän reihin. Ysi väylä, 495 metriä pitkä parvi tonne. Äkkiseltään 10 bunkkeria. Aika tämmöiseen puistomaiseen maisemaan. Sitten lähestyminen lyödään tonne ylämäkeen. Greeni on tuolla mäen päällä. Täällä ollaan tiili. Komeet on maisemat. Mä lyön drive. Sepo ohjeella. Santala on kaivannut nyt moukarin repusta. Joo, mä olin varmaan yllätty. Niin yllätyin minäkin. Se on uhannut koko viikon, että tähän lähtee niin sellainen moukku, että ei ole koskaan nähty näissä videoissa niin pitkään driveen. Mulla on tullut tällaisia rumia muuten PGA-tuuria elkeitä, että mä luulen olevani joku hyväkin pelaaja, kun mä näyttelen näin. Nehän näyttää aina näin. Mä näyttelen ihan samaa näköjään. Aa, mä luulin, että sä oot käynyt jossain bodypumpissa. En. Toi näyttää vähän sellaiselta. Mä luulen, että mä oon joku PGA-tuuri pelaaja. Tiedätkö mitä touria sä pelaat? No. Sä pelaat kebab ranskalaisilla touria. Joo. Sellainen skaba olisi kyllä sika hauska järjestää. Hyi golfryhmä, kebab ranskalaisilla uppeilla. Siinähän sitä olisi. Se olisi kyllä kova. Etu on vahvasti moukarimies Santalalla. Huh. Mä joudun laittaa välille, mä oon täällä puualla. Vitosen vajaaksi. Ihan hyvä, rinteestä vähän rinteestä. Kamaa Santala, sä oot täysin pitelemätä. Tää matsi päättyy nyt tähän. Mulle riittää tää nöyryytys. Santala oli tänään täysin pitelemätön. Yeah. Uskomattomas jiiris. Paljon saat nyt paaris, yhden yli. Kaksi yli maa. Niin se teki yhden jonkun mörön sinne. Yksi tupla. Kauhees jiiris. Santala, ootko tilannut kanavaa? On. Hyvä. Tilatkaa muutkin, jos et ole vielä tilannut. Kiitos kun katsoit video, ensi kertaa, moikka! Santala, tervetuloa What's in the Lunch Bag-ohjelman pariin. Kiitos. Mitä sulla on bagissä? Vettä. Kahvia. Juustomuna reissumies. Siinä on meikäläisen lunch. Ostitsä ne on tosta kerhalla? No ostin. Tää on hyvä. Tuotaan paikallista yrittäjää. Proteiini. Kananmunaa, juustoa, kurkku. Ja voita. Rutkasti voita. Toi on kyllä tosi hyvä. Tää on hyvä. Paras sämpyläesittely, mitä on ollut, niin oli Fopalla, niin sillä oli
puoli pakettia emmentaalijuustoa, 10 nakkia ja nyrkillinen voita ruisleivän välissä. Paljon maksa? 7 € yhteensä. Aa, se on kyllä hyvä. Sillä kyllä mennään tämän hintavertailun niin kärkeä. Kiitos, kun katsoit ohjelman What's in the lunch bag? Kyllä on siisti rivi. Oo, ihan kiva on rivi, joo. Ei ole hetkeä näyttänyt rivi tältä kyllä. Eikö me lähdetä pelaa toi takaisin? Lähetään. Harmikseen vähän sitä vettä, mutta ei anneta haitata. Joo, me lähdetään takaisille, mutta kamera jää tänne, koska me kestetään vettä, mutta kamera ei. Tää on joku japanilainen, niin siellä ei vissiin koskaan saada vettä. Niin. Tiedätkö, mitä mä oon viettynyt rangaista? No. Miten mä saan mun vuokran maksettua?